kuppoja. Tosi Robin. Se ei klikkata, mutta... Okei. Läski. Kyllä kusteet housuu kanssa. Mitä sä oikeesti teet? Oi Seppo. Jyrre. Ai. Tää Jere nyt. Jota Jere ottaa koko ajan ruukkukauppaa. Käy Jere. Vittu mä lipsahdin. Oh, mitä vittu sä et mun boksista? Kimi jäi. Nice. Hyvä Sante! Okei, Sante ja Jesper voi voittaa Jimi. Mä en. Ha. Vattu tällä. Kräkki. Nice. Mä voit tehdä. Jes vittu oikeesti. Yes. Jumalauta. Oikees. Aika sun pitää ottaa 7 asti. Jos nää on uudestaan mä ja Sante, niin mä leftoin tästä pelistä. Niin sano vielä uudelleen, että paska. taas. En sano. Sano vielä uudelleen. Mä vaan sanoin, että mä klippasin sen paska. Niin ja haukun sen jälkeen mä paskas nyt vaan. Mä tulin sillä sanoa, kato. Peräsin mä silloin. Mulla on 3 kalaa. Missä sä saanut 3? Mä en tiedä. Kräkkillä 15! Ei se enää oo kräkki vittu. No ei mut. Onpa. Ihan varmaa Jimi, ihan varmaa, mä en spektori sitä vittu. Sitä 28. Joonas nyt. Joonas, ei Veti 3 kalaa. Joonas, ei jumala. No niin se vetää vittu kaikki maailman kalat, mitä sillä vittu. Kyrreimoiska. Värre, mitä? Se klippaa päätä veisit sulta. Joo, mä en oo toos teidän kanssa, kun näistä tulee samat tiimit. Näistä tulee vittu samat tiimit, mitkä viimeksi. Ai ei tuo. Ihan varmaan joo, Joonas ei oo tappanut kertaakaan ketään, se on silti päässyt munkaan aina. Ei. Ei ne. Itse asiassa ei toi pistoli mikä tossa on ihan paska. Ai niin mä pääsin Jesperin kanssa, niinku nääkin on ihan paskat myöskin. Kun ei näissä saa tasaisia edes. No ei saa. No vittu tää Et sä- yksi vielä tulee. Ja nää kaikki mun tulee pistollibokseen. Mä en oo edes nähnyt ketään. Joo, kiitos Tanssi, vittu. Tanssi vielä vähän lisää, vittu. Mä liivaan koko DT, vittu ja poistaa teet kaikkea. Taasko tää äijä rokee? Varmaan kun tää yks vuorapenikka, vittu vois tehdä jotain muut kuin vittu.
Sanotaan nyt joku 7 riittää, 5 riittää. Joo, 7-10 siis. Ensimmäinen pikki Donald Maple jätin näkkeen. Tää on kirjoitettu tähtiin. Tää on jinksattu. Tällainen halusi, että tää tulee meille näin ja en mä nyt ainakaan valita yhdessä. On kiva nähdä tommonen kaveri noin jättimäisessä seurassa. Nyt me ottaa pitää pää kylmänä, koska jos jokaisesta pitäisi ottaa Oh my god. How big are you trying to get? How many pounds do you want to get? 300 plus. Bigger than Gracie Vaughn. I'll come. Right. Push out here. Joo, toi jehkä lasketaan. Sä tuut viidät. En tiedä vielä. Onko moro? Juu. En mä oo kuollut. Häh? Jesper kuoli. La. Ei varmaan mitään jännää. Sekua, tuu. Edeltä kyllä sitä kantaa. Herkkukauppaan. Jos uskallat